No morjesta vaan sinne kaikille. Mä lupasin tossa, että tässä kuussa ilmestyy se pari videota. Ja tästä sitten lähtee ensimmäinen niistä parista, mitä nyt tässä kuussa tulee. Eli kaikki nyt varmaan tietää, jotka tätä on edes niin kuin jonkin aikaa seurannut, niin tietää, että mä oon ollut tosi paljon tätä pois. Mulla on ollut tosi paljon stressiä ja paljon hommaa. Esimerkiksi tuon musamaailman kanssa, mutta mulla ei yksinkertaisesti ollut tällä niinku YouTubeen aikaa, mutta nyt kun sit tulee loma, niin ehkä saatan enemmän julkaista niin Instagramiin kuin tänne YouTubeen. Tänään mä ehkä ajattelin niinku vaan puhua, mitä nyt sattumoisin tulee mieleen. Tosi moni varmaan miettii, että mitä mä sitten ylipäätänsä niinku enää YouTubessa kuvaan, niin silloin joskus tuli tosi paljon Robloxia kuvattua ja julkaisinkin tosi paljon pelivideoita, mutta ne on mun osalta vähän niinku menneen talven lumia. Niin kuin ne, jotka mun elämää edes tietää yhtään, niin tietää, että historia on tosi iso vahvuus mun elämässä. Ja tietenkin rumpujen soitto, niin mä oon ajatellut jotain niistä kahdesta julkaista. Ja niin kuin viimeisin video, mikä taitaa nyt olla, niin on tosta historiasta, niin kyllä mä taidan jatkaa aika pitkälle sen historian parissa, koska se on mulle sellainen aihe ja aihealue, missä mä oon hyvä ja mitä mä haluan kuvata. Joten pelivideot jää aika pitkälle niin kuin tonne menneisyyteen. Mutta tänään varmaan aiheena löytyisi niinku tällaiset niinku isänmaalliset asiat, koska tosta nyt ei oo mitään 10 päivää nyt, kun oli itsenäisyyspäivä, joten eiköhän mennä sitten puhumaan vähän niinku tällaisesta niinku isänmaallisista aiheista. Mun aiheena niinku, tai ajatuksena, mitä mä näitä videoita kuvaan, niin on niinku tällaiset blogityyppiset kautta sitten niinku podcastit. Mä en lähde ihan niinku sellaiseen täydelliseen podcastiin, että vaan siellä puhutaan, vaan ne on just tällaisia, mitä mä nytkin kuvaan, että mä puhun tähän mikrofoniin ja puhun vaan kameralle. Niin mitä sitten isänmaallisuus mulle merkitsee? Isänmaallisuus merkitsee niinku, tavallaan sellaista niinku arvostusta kaikkea tätä niinku kehitystä kohtaa, mitä Suomessa on tämän reilu 100 vuoden aikana tapahtunut. Tämä ei ole ollut todellakaan helppo matka Suomelle, että sieltä ollaan niin kuin, sodan ajalta päästy näin korkeasti niin kuin nousuun. Ja isänmaallisuus, niin kuin joskus mistä mä kuulin, niin siis tosi moni varmaan ajattelee, niin kuin, että kun puhutaan isänmaallisuudesta, niin jotenkin ajatellaan, että syrjitään jotenkin näitä, jotka ei ole niin kuin alun perin suomalaisia. Mutta ei se niin kuin omasta mielestäni niin se ei mene näin, vaan se on vaan niin kuin ylpeyttä omista juuristaan ja siitä, että me ollaan suomalaisia ja että me saadaan niin kuin elää näinkin hyvässä valtiossa. Että vaikka joka valtiossa, niin kuin Suomessakin on omat miinuspuolensa, niin silti Suomi on hyvä paikka asua silloin, kun sitä vaan osaa arvostaa. Ja se, että me ei kuitenkaan suurin osa ihmisistä jouduta asumaan esimerkiksi vaikka kadulla, niin se on niin kuin todella iso niin kuin edistysaskel Suomessa, koska näin ei ole todellakaan monessa maassa. Esimerkiksi Yhdysvalloissa on todella paljon kodittomia ja Suomessa ei todellakaan ole näin, koska meillä on tällainen järjestelmä, että jokainen saa sitä tukea, mitä se tarvitsee. Ja vaikka verot onkin Suomessa suhteellisen kovat, tai no nehän on suhteutettuna ihmisen palkkaan, ja se on oikeastaan aika hyvä asia, koska jossakin maissa sitten taas veroprosentti on kaikilla sama, mikä merkitsee sitä, että kaikilla menee tietty osa aina sun palkasta, kuinka pieni tai iso se sitten olikaan. Mutta Suomessa sen niin kuin palkkaan suhteutettuna se veroprosentti on todella hyvä asia, koska sitten taas jos tietty prosentti menisi sun palkasta, niin sulle ei välttämättä jäisi niin kuin mitään käteen.
joten Suomi ja verot on niin kuin oikeastaan siinä mielessä hyvä asia. Ja tietysti niin kuin verot ottaa todella montaa ihmistä päähän, koska aika monesta asiasta menee veroja. Menee polttoaineesta, menee ihan vaikka ei ajatteliskaan sitä, niin menee kauppaostoksista, menee niin kuin arvonlisävero ja todella monesta muusta. Mutta joka tapauksessa ne kaikki verorahat menee niin kuin, tai ainakin pitäisi mennä tähän Suomen talouteen ja niin kuin tähän kansakunnan pyörimiseen ja sen pyörittämiseen. Et vaikka sitä ei aina osaisi arvostaakaan, niin sitä kannattaa arvostaa. No, mitä sitten muuta tämä isänmaallisuus muullekin merkitsee? No, Suomi itsessään niin kun merkitsee mulle, kun mä mietin sanaa Suomi, niin mulle tulee ehdottomasti mieleen sauna ja jostain syystä myös joulu, koska joulu kuvataan aina sellaisella niin kuin talvisena kelinä ja sellaisella niin kuin, pimeänä ja kylmänä, mutta sitten siellä niin kuin kotona on se niin kuin kinkku ja lämpö ja kaikki, niin yksinkertaisesti Suomesta vaan tulee mulle mieleen joulu ja sauna. Sauna on niin kuin monelle suomalaiselle sellainen asia, että tosi moni niin kuin arvostaa sitä. Ja esimerkiksi jos katsoo vaikka niin kuin niitä, jotka tekee vaikka graffiteja niin kuin luvattomiin paikkoihin, niin kauhean moneen saunaan niitä ei ole tehty. Että se kertoo ehkä siitä, että kuinka tärkeä kuitenkin lopulta sauna on suomalaisille. Ja totta kai, koska saunassa on lämmin, niin miksi ihmiset ei käyttäisi sit saunaa? Et saunasta saa lämpöä ja niin kun saunominen ja saunan jälkeen niin kun käy suihkussa, niin sen parempaa ei ole, kun saa itsensä puhtaaksi. Et esimerkiksi jos sä painat vaikka 5-päiväisen viikon ja on ollut tosi paljon sellaista niin kuin likasta hommaa ja muuta, niin mikä sen parempaa on kuin käydä niin kuin kunnolla saunomassa ja sitten niin kuin putsata itsensä siitä niin kuin viikon pölystä pois. Niin omasta mielestä se on niin kuin todella mukavaa hommaa. Ja sitten mitä niin kuin isänmaallisuus tuo, niin tuo tietenkin niin kuin mulle mieleen linnanjuhlat ja veteraanit ja nämä niin kuin tällaisia perusasioita, mitä nyt muistetaankin itsenäisyyspäivänä. Linnanjuhlat on niin kuin sellaisia asioita, että mä jaksan katsoa, kun mä katson linnanjuhlia, niin suunnin piirtein sitä alusta jotakin, ja sitten mä odotan, että kun se kättely on vähän niin kuin siinä loppupuolella, niin mä palaan taas siihen kattoon, kun haastatellaan niitä juhlavieraita, ja sitten on jotain NS, niin sanottua actionia siinä. Ja kyllä mä välillä joskus jaksan katsoa sen koko lähetyksenkin, mutta se on harvemmin. Itse en ole esimerkiksi katsonut koskaan niin kuin Tuntematonta sotilasta, mutta sen aion joku kerta vielä tehdä. Ja esimerkiksi veteraaneja mä kanssa arvostan todella paljon, että ne on nähnyt tämän maan pelastamiseen todella paljon vaivaa. Ja koko sotahan kesti niin kuin suunnin piirtein sen 6 vuotta. Talvisota 39-40 ja sitten vielä jatkosota 40-45. Niin siinä on ollut todella paljon Suomella kestämistä. Ja kiitos kaikille niin kuin koko valtionjohdolle, että olette pystyneet tekemään Suomesta näin kuitenkin turvallisen maan, että me saadaan elää rauhassa, eikä meidän tarvitse lähtökohtaisesti pelätä yhtään mitään, joten kiitos siitä. Ja tähän loppuu vielä sellainen, että tykätkää videosta ja tilatkaa kanava, niin ette missaa sitä seuraavaa videoa, mikä tulee tässä joulukuun puolella vielä. Sanotaan viimeistään aattona, että painakaa ihmeessä sitä plussaa ja nähdään seuraavan videon parissa ja kommentoikaa, jos on jotain aiheita näihin musiikkiin tai historiaan liittyen, mistä haluaisitte nähdä sen video, että mä teen. Niin kyllä mä teen, koska mä oon teitä varten täällä YouTubessa. En mä muuten täällä varmaan olisikaan.